No niin, moi. Minun nimeni on Joel Karlsson ja minä ystäväni Markin kanssa ollaan lähdössä nyt Espooseen. On 5. lokakuuta lauantai-päivä, itse asiassa aamu, kello 5. Ja meidän on tarkoitus lähteä juna-asemalle. Sieltä sitten lähtee juna Espooseen. Siellä on Ponikon tapahtuma. Me osallistutaan siihen. Sinne tulee aika paljon ihmisiä, että vähän ympäri Suomea. Olen itse kova fani ja minua on aina kiinnostanut se sarja ja kaikki siihen liittyvät asiat. Mutta joo, niin tosiaan, siellä on sitten Heikki meitä odottamassa. Yövytään hänen luona sunnuntaihin asti ja sitten tulemme takaisin Turkuun. Mutta joo, 7.40 lähtee juna ja siihen täytyy sitten seuraavaksi ehtiä. On jännä fiilis, vähän jännittää tosiaan. Menee hyvin. Eiköhän se mene. Kato täällä isännät paikalla. Joo. Tämmönen ostari. Täällä on varmaan 10 aukeaa nää liikkeet, suuri osa. Kohta. Haluatteko te käydä jossain, onko teillä paikka mielessä? Mikä toi sukki oli tänne Ponikoniin tänään? No oikeastaan joka vuosi mä odotan, että järjestetään Ponikoni tai jotain ja sitten kun yleensä Ponikoni järjestetään ulkomailla, niin sitten silloin ei ole varaa lähteä niin kuin hirveästi. Ensimmäisen kerran katsoin sitä sarjaa. Mä mietin, että siis tämä on tyttöjen sarja. Sitten myöhemmin katsoin itse. Mä tykästyn oikein kunnolla. Jo muutamia vuosia ollut suurfani niin kuin. Kiitoksia. Kilisee vaan. Moikka, Rainbow Dash! Tässä asussa näyttäisi olevan ihan hirveä määrä kaikenlaista. Roikkuu, värejä on joka paikassa. Onko tässä sä voit vielä valmiina jossain vai otatko aina sen niinku tästä laatikosta mä otan nää korut ja tästä mä otan nää ketjut ja tuolta toi ja tää asu kasataan niinku täältä päivän varten. Joo, se just vähän kasataan tolleen, että käydään joka laatikkoa läpi ja otetaan silleen, että mikä on värikästä. Tuolla on sormuksia, joka helisee, tehdään kouluja lisää, lisätään kupparia, laitetaan ihellusetteja, että tätä muotia kutsutaan dekorakein. Eli periaatteessa laitetaan kaikkea mikä on värikästä ja pirteää ja mahdollisimman paljon yksityiskohtia. Eli siis toisin sanoen, jos sä et olisi tänään Rainbow Dash, niin sit sä olisit vaan oma itsesi. Aivan oikein. Mä oon Meiken, eli Meiju, siis ihan tässä ensimmäisestä Ponikoni-sarjasta.
sun itse tekemä vai? Ei ole itse tekemä. Sain itse asiassa lainata tätä upeaa asua My Baby Ponies Jessikalta. Pyörin täällä ympäriinsä. Mulla oli tämmönen samantapainen viime vuonna, joka oli just silleen oma itse kyhätty, mutta sain tätä lainata tänä vuonna. Myöhemmin kello 18 illalla saapuivat kunniavieraat Helja Heikkinen, Katja Aakkula, Saara Lehtonen ja Susa Saukko paikalle kertomaan omasta ääninäyttelytyöstään. Tässä muutama pätkä heidän puheistaan. No itse asiassa kun mainitsit on mummoja on aina hauska tehdä, mutta ylipäätään se on kiva, että on erilaisia. Se on niinku kaikista hauskinta. Ja paljon sitten saattaa käydä just silleen, että sulla on jossain sarjassa aluksi yhdessä jaksossa yksi tyyppi, sitten seuraavassa toinen ja kolmas. Mulla oli yhdessä oli 5 semmoista eri naista. Sitten tuli joku jakso 7 ja kaikki oli kahvilla kesken. Ja siinä oli sitten oikeasti vähän niinku tekemistä, ettei ne kuulosta samalta. Mutta tällaista saattaa sattua. Mulla on My Little Poniessakin, niin ne 3 hahmoa sattuu sitten 6. kaudella olemaankin samassa jaksossa kaikki. Kun on ihan itsenään näyttelijänä lavalla, niin silloin on käytössä ja sitä kehoa voi käyttää siihen ilmaisuun ja ihmiset näkee sen. Mutta sitten kun on siellä kopissa, niin sulla on vain ainoastaan se ääni, millä pitää välittää kaikki siltä hahmolta, kaikki tunnetilat. Erilaisten tapahtumien jälkeen Ponikoni huipentui diskolla. Aika lähteä tänään takaisin Turkuun. Ponycon 2024. Tänään me ollaan menossa Turkuun takaisin. Meillä oli kiva siellä Ponyconissa ja saatiin nukuttu ja syötin täyteen tänään jossakin kiinalaisessa ravintolassa.